Huomenta Alli Huuppa. Ollaan matkalla kohti Nummisia. Sieltä lähdetään ja sitten kohti Saastamalla pikkasen myöhässä meikäläisellä. Niin kääntyi takaisin äiteen tekemät pizzat ja vahingossa jääkaappiin. Tämmöistä legendaarista kisapizzat aina. Mutta nyt näyttää aika nätiltä. Ei tuule. Luvattu helvetin musta myrskyä. Ja eilisen kuvan perusteella koko rata on täynnä vettä, että on ehkä eka kerta ikinä, kun ei ihan kauheasti huittas lähteä ajelemaan, mutta katsotaan mitä tulee. Niin kuin näkyy habituksesta, niin varustauduttu on ainakin siihen kylmyyteen. Joo. No niin, nyt tultiin kisapaikalle. Rata näyttäisi onneksi olevan jäässä. Vai ollaanko sittenkin? Ollaan tässä. Perillä. Tässä Mersussa on jotain vikaa, kun nää jää jumiin vaan. Suotana nyt lähti lakkikin päästä. Jaa oikein. Muista millä saa tuulussa, millä kävelet takaisin saatana. Tuon tyhjäkannin kanssa vähän ongelmia, aika hilkulla käy tuo laite. Vanha pakokaasu haistelija. Ja se ei syrjitä. Onks Kimmo kukaan sanonut sulle, että sä oot vanha pakokaasu haistelija? Joo. Nyt alkaa olemaan vähän huumorikin vähän. Ei nyt, ei, se ei vaan pysy tyhjäkäytty päällä, että mitä jos. On tää juttu. Meni kaasarin vaihokset tää homma. Uusi yritys. On kyllä sama kaasari, mutta pussattuna. Kato, Ollikaiselkin on mennyt selkärankaan ja toi kun nykiin, niin saman tien sinne pyörittelee. Oi, satana! Kaasari äsken vähän lainesti, niin siellä on vähän enemmän sitä bensaa. Kuulostaa lupaavammalta. Vika saattoi ehkä löytyy. Oli toi magneetto vaan säädetty. Vielä eikö oli purttu moottori. No niin, tilanne on se, että edelleenkään
kaikista yrityksistä ollaan kaasari kokeiltu vaihtaa. On puolat vaihdettu ja kaiken maailman ihot katettu ja kikat, niin tyhjäkäynti ei löydy kunnolla. Niin sieltä on muuta kuin pistää kamat päälle ja ajaa sen verran koko ajan kaasulla, että se laite paska ei sammu. Ei muuta kuin vaihtaa. Tää on tämmönen käsi. Motorhome. Ennen vaan. Munasilta ja CG tullaan supersankarina pois. Vittu mitä paskaa. Nyt käytiin ajamassa, oli helvetin hauskaa, kun mentiin kovaa ja paskaa lensi ja kaiken näiden. Nyt on lopputulos tossa näin. Onneksi meillä oli nämä vaipat. Siellä on perästä tullut pikku squirtit. Siellä vähetään osiinkin. Semmosta. Joo, taas oli hauskaa niin kauan kuin sitä kesti. Kohta jatketaan. Joo. Ja valiko. Joo, siis tarinahan menee sillä tavalla, että siinä väliin tulee se vituttaa pätkä, kun Kimmo sai sen pysymään tyhjäkäynnin sen laitteen, mutta siinä kävi silleen, että se on myöskin veto koko ajan päällä. Meidän jarrut ei toimi ihan kauempana, niin se ei ollut kauhean kivaa käydä harjoittelemaan tuomaan vitutti ihan hirveästi. Me mitä päätettiin, että otetaan se viritys pois ja sammuu jos sammuu. Ja no ei se mitään, se itse asiassa kulkee ihan hyvinkin. Kerran vaan sammutin kun spinnasin, mutta muuten niin. Aika vinha, niin kun näette tuulee vähän, ette kuuleeko tästä mitään. Niin kypärä lähti aina väliin tälleen näin, kun tuli tuolta suoralta. Ai ai ai, tää on motorsporttia. En tiedä kauan kesti, mutta perä on vaihdettu. Nyt tuodaan hiida paikoille ja vaihteen vaihtaa siitä. Siitä. Paikoille. Ei me mene. Menee, ei mene, menee. Sitten kun saat sen hiinan paikan lemppu, niin sitten me pistää kypärän päähän, sillä hän ajaa. Me korjataan tää välissä. Noni, homma tehty. No niin, nyt on lippuvuoro. Täällä ollaan. Emppu tulee sieltä. Se on tommonen pieni vesieste. Suurimman osan lähtee hihnat luistaa aina ton jälkeen, niin vähän haastavaa. Kyllä tää tästä hio. Emppu tuli äsken radat pois ja Ollikainen tuli tilalle. Ihmetteli kuka saatana huutaa ja kiljuu. Kauhee meteli. Ei se mitään, Ollikainen ajaa ohi siitä. Kiljuu kuin pieni tyttö. Se on kahteen vuoteen päässyt ajamaan, niin se on kuin pikku likka tuo, kato menee. Taas se. Tuli tos varikolta, niin mitä kuka täällä kiljuu? Se meni. On tää hauska. Huohja. Ai. Jäätyy kiinni tuohon. Informaatio tiimin kesken on aina tärkeetä. Kuljettajan pitää tietää, mitä varikolla halutaan. Mennään. Emppu on aika hienot jukurttiviikset. Niin ihan savipaikka. Mitä sen sun puhelimelle kävi? Mä putsasin sen. Se oli tuolla taskus koko ajan. Äitän tekemään pizza on hyvä. Tuuta rescue! Suuri rakastaja on siellä jumissa. No toista kierrosta samassa mutkassa. No saatana turkulaiset, kun
Ne ei opi. Tuu pois sieltä lammikosta! Ei jumala, tämäkin on jumissa kohta. Tää vaan upottaa tää lumi. Pääset sä ylös sieltä? Sieltä tulee apua just. Oota hetki. Ai vittu. Just kun pääsit itse, niin... Onni. Just kun mä pääsin itse perille, niin... Laitsä kuntoon? Ei. Vedä vaan pois, ei se lähde sille. Mä menen täältä pois. Se on siellä lammikko, kato. Vedetään se. Toimiiko se? Toimi. Kun me päästään tästä pois, niin saadaan käyntiin kyllä. Älä aja siitä sisältä. Nyt ruvetaan hommiin. Joskus käy tuurikin. Tai kyy. No. Kiitos! Eikä kun se oli siellä helvetin moisessa montussa ja vesilätäksi. Ei tää mitään kurajuttu jo. Aurinkolasit, jolla mä ajoin, niin paksu jää ja paskakerrosta ei enää mitään läpi. Tuli maaliin, niin leikkuri yskäs viimeisen kerran ja loppu siihen meni. On tää siisti. Siitä. Yes. Oliks meidän kiva? Oli. Oli. Katos. Oli, oli. Oli. Tuo lasit on hauskan näköistä. Aikat, jäs. Lasit on hauskan näköistä. Meillä on leikku. Lähteeköhän se oikeesti käynti? Kokeilla. Se vaan kaipas vähän kovaa ajo. Tätä on vähän hurjaa. Mä heikkaan, me ajettiin kunta. Jees. Mentiin Torostoihin. Eli me oltiin vakioluokan neljäs. Joo. Ei se huono. Pitäisikään on hyväkään. Ota kalja. Ota. Kalja pois. Tosin tää on kyllä nollarossasta, että siellä niin väliä. Juu. Onks käsijarru päässäs kärryssä? Monta äijää tarvita. Saadaan toi tosta nyt. Tää on hyvä. Siellä on Aisalla kaksi kaveria. Takakontissa on yksi kaveri.
Otetaan kärry pois hei. Joo.